Hei kaikille. Meitä piti tässä itse asiassa olla kaksi kertomassa hiukan paloturvallisuusasioista. Mutta se palokoira Pentti, se lähti. Se kuuli tuossa taas ohimenevän hälytysajoneuvon äänen ja sukaisi sinne perään. Palaa sitten varmasti, kun se pelastustehtäväkin on suoritettu. Tiesitkö muuten, että tulipalon vaarallisin asia on savu? Pelastautuminen palavasta asunnosta ulos turvaan on tärkeintä, mitä lapset voivat tehdä. Palovarotin antaa aikaa pelastautumiseen. Tulipalon vaarallisin asia on siis se myrkyllinen savu, jota aina syntyy. Savu nousee kohti kattoa ja siksi lattiarajassa ei ole niin paljon savua. Matalana kontaten on hyvä poistua ulos turvaan. Oikean toiminnan tulos kaikki äkkiä kontaten ulos. Tunnetkos muuten kattokaveri? Kattokaveri vartioi kotiasi koko ajan. Myös silloin, kun kaikki jo nukkuvat. Koko yön. Jos asunnossa syttyy tulipalo, piippaa palovarotin kovalla äänellä ja antaa teille aikaa pelastautumiseen. Palovarotin vartioi sinun ja perheesi turvallisuutta kotona koko ajan. Jos palovarotin on lähellä keittiötä, se voi luulla ruoankärryä savuksi. Silloinhan se varmuuden vuoksi hälyttää voimakkaasti piippaamalla. Sanomalehteä heiluttamalla kädyt voi tuulettaa pois kattokaverin nenästä. Joskus palovarottimelle tulee nälkä. Silloin sille pitää antaa ruokaa. Kattokaverin herkkua on tuore paristo. Pariston toimivuus kannattaa testata kerran kuukaudessa. Näin. Tuolta kuuluu vähän haukuntaa. Taitaa se Pentti olla kuitenkin tulossa. Tämä tässä on kattokaveri. Se vartioi yöllä katossa, kun koko perhe nukkuu. Ja jos se havaitsee savua uhkaavan tulipalon, niin se varoittaa ja herättää varmasti koko perheen. Kerran kuukaudessa on syytä testata palovarottimen toimivuus. Kun kattokaverille tulee nälkä, se alkaa piippaamaan. Se piippaa harvakseltaan aina silloin tällöin. Ja se kertoo siitä, että kattokaverille pitää saada uusi paristo. Testausääni on tällainen. Tähän kyllä herää, jos äänet toistuvat tiuhaan.